Maarit tässä, terve. Nyt mä näytän teille vähän kertauksena, miten tämä MailChimp toimii. Eli täällä vasemmalla on apinan pää, ja siitä hän pääsee aina tähän perustilaan takaisin. Ja näissä alalehdissä tapahtuu toimenpiteitä. Eli kampanjat välilehdellä, tehdään niitä kirjeen, uutiskirjeen lähetyksiä, templates välilehdellä, sä voit säilyttää ehkä jotain tällaisia kirjepohjia, mutta periaatteessahan sä voit aina lähetykseen ottaa aikaisemmin käytetyn kirjepohjan, mitä sä ryhdyt sitten muokkaamaan. Ja listoissa säilytetään niitä teidän jakelulistoja, eli niitä osoitteita. Reportseissa sä voit katsella noita raportteja, millä tavalla sun aikaisemmat lähetykset on toiminut. Sitten kun aletaan tekemään kampanjaa, niin mennään tuonne kampanjat välilehdelle. Eli kampanja tarkoittaa yhtä kuin kirjeen lähettäminen. Aina kun tehdään jotain uusia toimenpiteitä, niin täällä oikealla on nappula, josta jotakin tehdään. Eli tässä tapauksessa create, eli luodaan kampanja. Klikataan siitä. Ja nyt se kysyy, mitä sä haluat tehdä, eli me halutaan lähettää ihan tavallinen e-mail, eli tavallinen sähköpostimarkkinointi. Kampanjalle annetaan nimi, ja tämä kampanjan nimi ei näy kenellekään muulle kuin vain sinulle. Eli annetaan kampanjalle nimi nyt vaikka harjoitus, ja begin, eli aloita. Sen jälkeen sun täytyy vastata näihin neljään kohtaan. Eli ensinnäkin to, eli kenelle sä haluat lähettää sen kampanjan. Täältä lisätään kirjeen vastaanottajat. Jos sulla on täällä joku lista, mihin listalle sä haluat lähettää sun uutiskirjeen, niin sä valitset tosta sen kyseisen listan. Ja sen jälkeen save. From, eli kuka on tämän uutiskirjeen lähettäjä. MailChimp ottaa nämä tiedot automaattisesti sieltä listan tiedoista. Eli kun mä valitsin tänne äsken yhden listan, nämä tiedot tulevat automaattisesti sen listan asetuksista. Mutta sä voit tässä kohtaa näitä muuttaa, jos sä haluat kirjoittaa tähän jotain toista. Huomaa, että sä voit lähettää uutiskirjeen vain sellaisesta osoitteesta, johon sulla on itselläsi pääsy. Eli sä et voi lähettää sellaisesta sähköpostiosoitteesta uutiskirjettä, johon sä et itse pääse kuittaamaan sitä, että se on ok silloin lähetyksen ensimmäisellä kerralla. Ja kun nämä on ok, niin sä laitat save. Sen jälkeen subject tarkoittaa uutiskirjeen otsikkoa. Eli se on se uutiskirjeen otsikko, jota asiakas katsoo tai vastaanottaja katsoo pari sekuntia, jonka perusteella hän tekee päätöksen, avaako hän sen kirjeen vai ei. Eli lisätään kampanjalle tai tälle uutiskirjelähetykselle otsikko, jonka asiakas näkee. Eli kirjoitetaan tähän nyt vaikka syksyn uutuus. Tuotteet ovat saapuneet. Eli asiakas näkee tämän siinä sähköpostiviestin otsikossa. Preview text on tämmöinen ihan pieni, lyhyt tekstinpätkä, jonka asiakas näkee mahdollisesti joissain sähköpostiohjelmissa, mutta sitä ei näy kaikissa. Eli kirjoitetaan tähän vaikka Suomessa valmistettu. Design koru. Noin. Eli tämä tulee tämän otsikon alle joissain ohjelmissa, ei kaikissa. Ja sitten save. Ja content tarkoittaa sitä sisältöä, mitä sun lähetys pitää sisällään, eli sitä uutiskirjettä. Klikataan täältä design email. Ja nyt sä voit täältä valita, minkä emailin sä haluat lähettää, mitä
uutiskirjepohjaa sä rupeat muokkaamaan. Eli layoutseissa on tällaisia tyhjiä pohjia, jos sä rupeat ensimmäistä kertaa tekemään lähetystä, niin sä voit valita täältä layoutseista vaikka tämän basic-pohjan, jota sä rupeat sitten muokkaamaan ja johon sä rupeat kokoamaan sitä sun kirjettä. Saved templates, eli tallennetut pohjat, jos sä olet tehnyt jo aikaisemmin valmiin uutiskirjepohjan, niin sä oot tallentanut sen ehkä tänne tallennettuihin pohjiin. Tai sitten täältä campaigns, eli tarkoittaa sitä, että aikaisemmin joskus käytetty, jossain aikaisemmassa uutiskirjan lähetyksessä käytetty pohja, ne kaikki säilyy täällä. Eli jos mä klikkaan sitä, niin se näyttää mulle kaikki uutiskirjeet, mitä mä olen ikinä lähettänyt tällä ohjelmalla. Se on siis säilyttänyt kaikki mun vanhat uutiskirjeet. Mä voin avata täältä minkä tahansa vanhan uutiskirjeen ja ryhtyä muokkaamaan sitä sellaiseksi, minkä mä haluan nyt lähettää. Eli mä otan nyt tästä vaikka tämän mun viimeisimmäksi lähettämän kirjeen, kirjepohjan. Ja sit sä voit tässä oikealla puolella on näitä blokkeja, joita sä voit siirtää tähän kirjeeseen ja koota sitä kirjettä sillä tavalla. Eli tämä on tekstiblokki, jolloin sulle tulee siihen alue, mihin kirjoitetaan tekstiä. Eli tässä on esimerkki nyt tekstiblokista tässä. Eli se sisältää pelkkää tekstiä. Boxed text, eli tämä naapuri tässä vieressä, se on tällainen laatikko, jossa on jonkin värinen tausta, ja sitten siihen voi kirjoittaa tekstiä. Divider tarkoittaa tällaista jakoviivaa, eli se tekee sulle tällaisen harmaan viivan. Jos sulla on vaikka erilaisia tekstialueita, niin sä voit jakaa niitä tekstialueita tällaisella viivalla. Image tarkoittaa koko sivun levyistä kuvaa. Ja tämä koko sivun leveyshän oli 600 pikseliä. Eli uutiskirjeen leveys on 600 pikseliä. Jos sä esimerkiksi teet jotain valmiita kuvia, niin tämä kuva tässä on valmiiksi tehty 600 pikselin kokoiseksi. Image group tarkoittaa kahta kuvaa vierekkäin. Eli tämä tässä on image group. Image card ja tämä toinen tässä tarkoittaa sitä, että siihen tulee kuva ja teksti, jotka pysyvät vierekkäin. Eli sä voit määritellä, mille puolelle tätä tulee teksti ja mille puolelle tulee kuva. Eli sä voit laittaa kuvan vaikka tähän vasemmalle puolelle ja tekstit tähän oikealle puolelle. Eli täällä ylhäällä on yleensä kolme välilehteä. Contentissa tehdään sitä sisältöä siihen blokkiin. Stylissa sä voit määritellä fontteja, tekstikokoja, tekstin värejä ja ihan kaikkea, mitä siinä ikinä onkaan. Ja settingissä sä pystyt määrittelemään esimerkiksi tässä tapauksessa, että mille puolelle tulee kuva ja mille puolelle tulee teksti. Eli kun mä valitsin nyt imagein, eli kuvan vasemmalle puolelle, niin nyt se teki tällaisen blokin tähän, jossa vasemmalle puolelle tulee kuva ja sen viereen tähän oikealle tulee teksti. Näissä on se etu tässä ja tässä blokissa, että vaikka asiakas lukee sun kirjettä mobiililaitteella, niin nämä pysyvät aina yhdessä. Eli se kuva ja teksti pysyy aina yhdessä. Ne ei lähde niin kuin erkanemaan toisistaan mobiililaitteella, koska mobiililaitteellahan se vetää esimerkiksi nämä vierekkäin olevat kuvat peräkkäin siihen mobiilinäkymään. Kun sä olet muokannut sen tekstin tai sen kirjeen valmiiksi, niin Save ja Close sulkee aina sen kirjeen. Eli
tässä puolella on niitä palikoita, mistä se kirje rakennetaan, ja vasemmalla puolella on aina se esikatselunäkymä. Kun sä menet tämän blokin päälle, vasemmalla yläkulmassa on tuommoisia pisteitä. Siitä kiinni ottamalla sä pystyt kuljettamaan tätä blokkia eri paikkaan täällä kirjeessä. Tosta kynästä se avaa sulle muokkaustilan tähän viereen, johon sä muokkaat sitä blokkia, vaikka nyt tätä tekstiä. Ja sen jälkeen sä klikkaat täältä alta aina Save ja Close. Se tallentuu tähän ja taas tähän oikealle puolelle ilmestyy näitä blokkeja, mitä sä voit tähän sitten hiirellä siirtää. Jos sä haluat jonkun blokin heittää roskapönttöön, niin tuossa on roskiksen kuva ja silloin se blokki menee roskikseen, vaikka toi blokki tuosta nyt heitetään roskikseen noin. Ja kun tämä kirja on tullut valmiiksi, niin täällä ylhäällä on Preview and Test. Eli sä voit katsoa esimerkiksi tätä Enter Preview Mode, eli katsoa tätä kirjettä esikatselunäkymässä. Sä voit katsoa, miltä se kirje valmiina näyttää pöytäkoneella ja mobiilinäkymässä. Eli mobiilissahan se kirje menee tällaiseksi pitkäksi pötkyläksi. Riippuu, miten sä oot sen kirjeen tehnyt. Ja sä voit lähettää myöskin itsellesi koekappaleen siitä, eli send a test email. Ja kannattaakin lähettää aina monta kertaa itselleen ennen kuin se kirje lähtee ja tarkistaa, että kaikki linkit ja sen semmoset siinä kirjeessä on oikein ja ne toimii. Kun tämä kirje on valmis, niin aina oikeassa alakulmassa on Next tai joku muu vastaava nappula, josta sä lähdet eteenpäin siitä vaiheesta. Eli täällä on nyt Save ja Close, eli klikataan siitä ja nyt sä tulit takaisin tähän lähetystilanteeseen. Eli nyt kaikki nämä vaiheet on mulla täytetty. Kenelle se kirje menee? Lähettäjälista siis. Kuka on lähettäjä? Mikä on kirjeen otsikko ja mikä on se sisältö, eli se uutiskirjeen sisältö. Ja sä voit aina palata näihin muokkaamaan näitä vaiheita ihan niin kauan kuin sä haluat. Kun ne tulee valmiiksi, sulle ilmestyy tänne turkoosin värinen send-nappula. Ja tästä sä lähetät sen kirjeen. Jos sä haluat aikatauluttaa sen kirjeen lähetyksen, niin siinä vieressä on nappula, jossa sä voit laatia sille kirjeelle erilaisen lähetysaikataulun, vaikka niin, että mä teen sen illalla valmiiksi ja ohjelmoin sen kirjeen lähtemään seuraavana aamuna asiakkaille. Kun sä klikkaat tästä send-nappulasta, niin sulle tulee vielä uudestaan apinan käsi kysymään, että haluatko varmasti lähettää. Ja se kirje lähtee vasta sitten, kun sä olet sitä viimeistä apinan kättä painanut. Tässä siis lyhykäisyydessä, miten se kirje lähetetään. Eli aina jos sä eksyt tänne, niin apinan päätä klikkaamalla sä pääset takaisin tähän etusivun näkymään. Kampanja alalehdellä säilyy draftina, eli luonnoksena, kaikki ne, mitä sä oot jättänyt tänne keskeneräisiä. Tämä esimerkiksi oli tämä mun äskeinen, mitä mä äsken tein. Eli MailChimp tallentaa sitä sun työtä koko ajan sitä mukaan. Ja jos mä nyt haluan tätä äskeistä lähetystä mennä vielä jatkamaan, niin mä palaan takaisin tähän äskeiseen vaiheeseen. Ja nyt voin jatkaa sitä. Eli kaikki säilyvät täällä kampanjat välilehdellä ne draftit, niin kauan kunnes sä poistatte. Ja sitten siinä lukee send, kun se kirje on asiakkaalle jo lähtenyt. Eli nämä tässä on lähetettyjä kirjeitä ja sitten tässä on harmaalla näitä drafteja, eli tällaisia luonnoksia, jotka roikkuvat täällä nyt lähettämättöminä. Listoissa sä säilytät niitä uutiskirjeen vastaanottajia.
Jos sä haluat luoda uuden listan, oikealla täällä kulmassa on Create List, eli täältä sä lähdet luomaan uutta listaa. Eli ensin sä annat listalle näitä asetuksia. Laitetaan tänne vaikka harjoitus, lista. Ja keneltä, kuka on se lähettäjä ja yrityksen nimi, joka lähettää sen kirjeen. Sitten se kysyy, että miksi olet mukana tällä listalla, niin otetaan tuosta tuollainen teksti, että meidän firman asiakasrekisteri. Sitten se antaa mulle osoitteet sinne valmiiksi ja sen jälkeen listan asetukset on luotu. Ja uusia ihmisiä tai uusia osoitteita tuodaan listalle niin, että tässä mulla on toi äskeinen lista, jonka mä äsken loin. Ja täällä oikealla on tämä pieni nuoli alaspäin. Ja siitä klikkaamalla mä voin aukaista tämmöisen import-toiminnon, jolloin mä tuon niitä uusia osoitteita. Ja valitaan aina tämä copy paste from file -vaihtoehto. Ja oikeasta alakulmasta next. Ja nyt mä voin tähän lokeroon vaikka kopioida näitä osoitteita allekkain. Näin. Eli sä voit tuoda yhdellä kertaa tosi ison määrän niitä osoitteita tähän. Osoitteet tähän allekkain, rastiruutuun ja taas täältä kulmasta next, eli seuraavalle sivulle. Ja nyt se kysyy, että sä haluat tuoda uusia osoitteita, eli tähän ei tarvitse tehdä mitään import. Ja nyt ne osoitteet on tässä mun listalla. Eli nämä on niitä, joita mä äsken sinne loin. Ja nyt mulla on täällä uusi lista, jonka mä loin äsken, eli harjoituslista, jonne mä toin 3 osoitetta. Eli kampanjoita lähetetään täällä ja reportseissa sä voit sitten katsella, miten ne sun lähetykset on toiminut ja minkälainen porukka niitä on avannut. Heippa!